pahuus soikoon. En pidä yötiedotusta ollenkaan. Mene sinä edeltä. Joo, älä töni. Missä se on? Mitä me oikeastaan edes teemme täällä? No, se on hyvin yksinkertaista. Meidän pitää löytää Jallisen piilottama kohde. Joo, mutta miksi se pitää tehdä yöllä? No en minä tiedä. Pomo käski. Auts, mikä se oli? En tiedä. Katso eteesi. Hei, se taitaa olla tuo. En usko, minä en näe mitään. Aivan pimeää. Olisiko tänne valoja mistään? Ei. Hetkonen, otas nyt. Kevä se on. Mutta sehän on vain Snickers-patukka. Totta kai. Se sisään on kai piilotettu viesti. Oo sinä se. Ei voi, minun käteni on täynnä. Mitä sä nyt oikein tarkoitat? Hei, kuka se tämän tiimin asehullu on? No en ainakaan minä. Juuri niin. Ole nyt varovainen, että et hajota mitään. Selvä. Hetkonen, mitäs tämä nyt on? Ei, valot pois päältä. Mitä tapahtuu? En tiedä. Ehkä meidän pitäisi viedä tänne päin. Mitä? Hetkonen. Auts. Hei, mitä sinä katsot, ystäväni? Ai. Nyt. Missä sinä olet? Ehkä on parasta päättää lähetystä.